Missähän se Meri oikein mahtaa olla? Jaha, noniin. Meri on varmaan täällä. Selvä. No niin, täällä hänen tytöt on Riikka ja Minna. Hei Minna, tiedätkö sä muuten missä Meri on? Meri! Ai siellä kopissahan Meri on. Hei Meri, eka ravit koittaa. Mitäs hevosia ajattelit ilmoittaa? No kyllä mä siihen päälähtöön ainakin ilmoitan Tontun ja Mopon ja Ristonkin ja mä jätän naiset itse siinä. Selvä, kukas muuta siellä ajelee? No siellä Saarella Jarmo ainakin tulee meidän hevosia ajamaan ja Markkulalle riittää kans. Paljon on hevosia, 20. No se on ihan hieno homma. Hei muuten, onko muita hallituksen jäseniä näkynyt? On ne tuolla pihalla kaikki talkoissa. Selvä, lähdetään katselemaan. Hetkonen, se Mopo taisi olla Monttala, Paano ja Tonttus Raska. No ei, en tiedä. No kyllä lähtölistosta loppujen lopuksi selviää. Hyvä juttu. Jaha, täällä niitä hallituksen jäseniä näkyykin. Moi! Viikon päästä ravit ja teillä on varmaan kiirettä. Mitäs te muuta oikein täällä odottelette tai puhutte? Odotellaan, että grilli aukeisi. Jaha, just joo, että grillin aukeamista. Jaha. No, Seppo, mitäs sä täällä yksin istuskelet baarissa? Fiilistelen vähän, kun en pääse tänne koskaan silloin, kun paikka on täynnä. Mä näin tuossa äsken hallituksen jäseniä ja ne vähän ajattelin, että jos laitetaan tälle vuoden Ajaliigaan pikkasen kovempi palkinto. Olisiko hei mitenkään mahdollista, kun sä viime vuonna voitit tuolla Porissakin Ajaliigaa ja muun muassa Koivusen, niin voittaisitko myöskin tänä vuonna täällä Kokemäellä? No kyllä, sitä kovasti yritetään. Ei muuta kuin hei, tsemppii sulle vaan tämän kauden raveihin ja jatketaan tästä eteenpäin. Hei muuten, onks toi Janne tuolla jossain traktorin kanssa? Joo. Niin, okei, nähdään. Moro Janne. Mahtaa olla hevosvoimia tämmöisessä pelissä. No, tää nyt on tämmönen poni. Ei, Kokemäen avausravit lähenee, niin onks varsat nyt tikissä? Joo. Minkäsmoisia varsoja ajattelit ilmoittaa heti näihin ekaan perjantairaveihin? Kyllä siellä on aloittelijoita ja sitten ajetamme vähän jollain opetuslähtöjäkin varmaan jo. Ja kyllä joku vanhempikin hevonen koitetaan purtille laittaa. No niin, koita paria. Kiitos. Aika hiljastahan. Missähän Katri ja Teemu oikein on? Ai moi! Täällähän te ootte. Mitäs te oikein muuten, Katri, puuhailette? No toi Markkulan Seppo haaveili liikavoitosta ja pyysi meitä tukkimaan Koivusen oikotiet. Jaha, vai niin. Hei Teemu, mitäs ajatuksia sulla sitten? Mutta ei me oikeasti niistä mitään tiedetään, mutta onko sä nähnyt tuolta katolta mitään? En mä oon kyllä oikeastaan nähnyt sen enempää, että niin, eiköhän tätä samaa rataa kuitenkin kaikki kerran, mutta kyllä mä luulen vähän, että te tunnette paremmin tämän radan profiilin kuin mä. Mutta hei, eka raveihin, niin mitäs odotuksia? No toivotaan kaunista ilmaa ja paljon väkeä, siinäpä se. Mitäs Katrilla eka ravit tulossa ja fiilis korkealla? Odotuksia ja toiveita? No mun mielestä Nakkila voittaa haasteajon. Jäädään jännittämään. Jaha, löytyisiköhän Ketolan Kauko täältä jostain tallilta? Aika hiljaiselta näyttää. Ai niin, mutta Kaukohan on siellä Vaasan raveissa. Just joo, niinhän se onkin. No, ravit alkaa viikon kuluttua ja kaikki puuhaa ihan mitä sattuu, että kyllä kai jonkun täytyy näitä poneja ja hevosia treenatakin. Kokemäellä vietetään kesän parhaat päivät.